Tervehdys, rakkaat internetin katselijat, ja tervetuloa jälleen tänne helvetin liekkeihin. Tänä iltana luvassa on jälleen yksi episodi sarjassamme Duumaustunti, jossa me käymme läpi totta kai kaikkien first person shooter -pelien klassisinta ja tunnetuinta edustajaa, Doomia ja siihen liittyviä lisäosia ja modeja. Ja meillähän on ollut tavoitteena tässä käydä läpi näitä järjestyksessä ikään kuin näitä episodeja. Meillä oli viime pelinä Doom 2, Hell on Earth, maanpäällinen helvetti. Ja nyt sitten seuraavana vuorossa vuonna 2010 yllättäen Doomin Xbox Live Arcade -versiota varten ihan vartavasten kehitetty jatko-osa tähän Doom 2 -tarinaan. Ja Doom 2 jälkeenhän tämä juoni ikään kuin, jos sitä sellaiseksi voi sanoa, menee hyvin epäselväksi, että onko tämä se sama päähenkilö, mikä esiintyy näissä seuraavissa osissa ja niin päin pois. Mutta kuitenkin tämä, mitä nyt me tulemme pelaamaan, osio pitäisi olla aivan suora jatko tälle Doom 2 aloitetulle tarinalle. Se on nimeltään niin paljon kuin No Rest for the Living. Eli ei rauhaa, ei rauhaa eläville. Ja en tiedä mihin se viittaa, mutta voi olla sillä tavalla, että se on jokin variaatio lauseesta No Rest for the Wicked. Mahdollisesti tulee Raamatusta tai jostain muusta vastaavasta klassikkoteoksesta, ja tarkoittaa tietenkin sitä, että jumalattomilla ei ole rauhaa, koska niitä kiusataan helvetissä tai jossain muussa ikävässä ympäristössä. Jotain tämän tyyppistä. Ja tekijänä on niin paljon kuin Nerve Software sitten tässä näin, joka tämän lisäosan teki silloin 2010 tai niillä paikkeilla. Ja sieltä lähtee kitaroinnit soimaan, laitetaan pikkasen hiljemmalle, että mä oon aivan täysin kuuro sen asian kanssa. Käytössähän meillä jälleen on Project Brutality 3.0 -modi tässä päällä pyörimässä, joka edistää sitten näitä pelimekaniikkoja huomattavan modernimpaan suuntaan. Ja tosiaan niin Nerve Softwarein julkaisema juttu, ja siis tämä on uusinta virallista Doomia, mitä on julkaistu ymmärtääkseni siis tässä klassikko-ympäristössä. Kuitenkin uusia Doom-pelejä on tullut ehkä sen jälkeen muutamakin, ja tulee myös edelleen Doom Eternal, sitä odotellaan tässä näin, mutta tämä on niinku tässä klassikko Doomissa niinku viimeisin juttu. Ja nyt me saatiin tuohon oikein valikkokin näytölle, niin otetaan täältä New Game, Project Brutality ja No Rest for the Living. Kätevästi, kun sen vadin ottaa sieltä virallisesta julkaisusta, niin nykyajan Source-portit osaa tunnistaa sen ihan tällaisena uutena episodina Doom 2. Ja lähtee sitä pyörittelemään. Ja brutaali vaikeustasohan meillä totta kai on käytössä, mikä muukaan. Ja sieltä laitetaan sitten kypärä päähän ja menoksi. Eli olemme jälleen kerran UAC-yhtymän jossakin tukikohdassa. Täällä näyttäisi olevan varastoalue tai joku. Täällä on vanhat tutut laatikot. Laatikkoleikki meitä odottaa. Ja tässä on siis nimenomaan haettu tätä klassikko Doomin tyyliä ja etenemismallia. Eli tässä nämä kaikki tekstuurit on enemmän vähemmän näitä justiinsa klassikkojuttuja. Haettu sitä vanhaa kunnon meininkiä. Ja siinä on onnistunut mielestäni aika hyvin, että tästä tulee kyllä klassinen Doom mieleen.
Joskin nyt me pelaamme sitä sitten tällä hieman modatulla uudella systeemillä sitten. Eli aivan täyttä nostalgiaakaan tämä ei sitten enää ole, mutta se on minun oma valintani. Alkuperäisessä julkaisussa mitään näitä hienouksia ei ollut. Tuollakin demoneita näkyy hiippailevan tuo oven alla. Hieno yksityiskohta. Ja meillä on nyt myös Twitter-seuranta sitten käynnissä, eli siellä luvassa sitten helvetillisiä twiittejä. Mä yritin valikoida muutaman helvetillisen hashtagin tuohon, ja sieltä rupesi tulemaan ihan suoraa pornoa. Mä en itse asiassa edes tiennyt, että Twitterissä saa julkaista sellaista kamaa. Sieltä tuli ihan tissejä ja sukuelimiä ja muita kivoja juttuja. Mutta niiden näyttäminen tässä lähetyksessä ymmärtääkseni ei ole suotavaa. Eli toivotaan, että sieltä ei nyt tule mitään kauheaa pyrittyä tuohon näytölle. Nimittäin jos tulee, niin sittenhän meidän pitää jälleen kerran puuttua asiaan. Mutta toivotaan sen sijaan, että sieltä tulee aiheeseen liittyvää materiaalia, helvetillistä sisältöä. Ja nythän on käynnissä myös helvettihaaste, joka liittyy taas tulevaan isänpäivään. Nimittäin taisi olla Panu Raatikainen, joka huomasi, että isille tarjoillaan nimenomaan tällaista helvetillistä materiaalia. Monessa kirjassa, jota isänpäivälahjoiksi tarjoillaan, niin mainitaan helvettiä. Siitä syntyy sitten tämmöinen helvettihaaste, jossa yritetään keksiä mahdollisimman helvetillisiä kirjan nimiä. Se on herättänyt myös jonkun verran keskustelua siitä, että mikä tämä miehinen rooli ja sukupuoliroolitus oikein on tässä kirjallisuuden alalla. Mutta en tiedä, saadaanko me sieltä näytölle kivoja helvetillisiä kirjan nimiä. Vai tuleeko sieltä vain pelkkää pornografiaa? No, luojan kiitos, tässä on kartta tässä hommassa. Eli me saatiin tämmönen auki, mutta täältä ei pääse yhtään mihinkään. Meiltä puuttuu kaikki avaimet ja toi ovi on jumissa. Täällä on ikkuna vaan, mistä näkee ulos, mutta ei sitten paljon muuta. Ja mitäs täällä? Täällä oli tommonen ikkuna. Täältä näkee siis tonne, missä toi ovi on jäänyt jumiin. Ja tossahan on punainen avain ihan suoraan. Miksen mä sitä huomannut? No niin, se oli aika yksinkertainen löytää. Tuo näyttää olevan myös sinertä. Sisäpiha rakennettu tähän. Oikein kiva. Tähän tarvitsisi jeloutua. No, täälläkin ovet on jumissa. Täällä on nyt huoltomiehet jättäneet hommat hoitamatta aivan selvästi. Without secret. Sillä sai ton tietokoneistetun kartan tuolla, jolla sitten voimme nähdä koko tämän alueen. Aha! Jumiin mennään, ovenkin sai auki. Elikkäs meillä on sininen avain. Missäs meillä on sininen huone?
Wall Street is undergoing an alfa-apokalypse. Tuossa kyllä menee nyt kaikkea niin outoihin asioihin viittaavia juttuja, että nyt liity tähän helvetti-teemaan laisena. Ja vanha John Romeron suunnittelusääntöhän on se, että jos sä pystyt näkemään ulos, niin sun pitää myös päästä tonne. Eli jotenkin tonne pitäisi pystyä pääsemään. Ikkunasta ei pysty hyppäämään, mutta se on jotenkin selvitty. Aha, täälläkin oli siitä, jolta sai Berserk-pakkauksen. Tää on aika iso kenttä näin ykköskentäksi. Yleensä nämä ykköskentät on näissä aika pieniä. Tässä olisi selvästi salaisuus tuolla oven takana, mutta se ei aukea. Täällä on sininen ovi. Mitäs sieltä löytyy? Semmonen arachno-ovi. Tuolla menee tommonen näkymätön otus. Plasmakivääri. Heti alkuun plasmakivääri. Erittäin kova. Pitääpä tallentaa sen kunniaksi. Eli no rest for the wicked. Ei kun for the living. Täällä olisi exitti jo, mutta täällä on myös keltainen avain, eli täällä on selvästikin jotakin salaisuuksia, mitä me ei olla selvitetty. Eli yritetään sun mennä ihan kunnolla tää homma. Täältä löytyy ainakin helppiä. Mitenkäs tän oven saa auki? Tuolla on moottorisaha. Paljastaaks tää kartta meille jotain? Täältä ei aukea mikään salaisuus kumminkaan. Hetkonen, tästä pääsi tähän, mutta itsekään ei ollut mitään hyötyä. Mitäs tonne ylös? Pääseekö sinne jotenkin? Ei ole lukossa tää ollut. Ehkä huijata heti alkuun ja käyttää hyppimistä, nimittäin tää jäbähän osaa tässä hyppiä kyllä, vaikka klassisesti sitä ei pitäisi suvaita vaan. Tuolla selkeästi olisi joku reitti, mutta mistä se aktuu? Mä yritän hypätä tonne moottorisahalla, niin katsotaan pääseksi. Jääp! Ah, Chainsaw! The Great Communicator! Pääsen. Tää meni nyt vähän väärässä järjestyksessä. Holy shit, mikä ihme se on näkymätön hirviö. Oh my god. Se oli ansa. Tai väijytys. Mutta tämä on lukossa edelleen tämä ovi, eli tämä ei selkeästikään ollut se oikea etenemisreitti tässä näin. Joku täällä meille pärjii. Keltaisen avaimen löytämisurakka pitäisi jotenkin aloittaa. Mitenkään? Kauhean määrä luodireikkiä täällä on seinätään. No. Mä nyt sitä ollut tarkoitus poistaa, kun oli tarkoitus mennä katsomaan tätä karttaa lähemmäksi.
se ovi on tossa, mutta miten sen oven saa auki? Onks tässä joku... Pitää mennä tarpeeksi nopeesti tänne. On muuten, kato. Häh. Eli siinä oli tämmönen näkymätön joku triggeri, että se ovi on auki vaan hetken aikaa. Olipa ikävä. Mutta... Ei... Ei tota... Täysin vailla niinkun... Esimerkkiä tuossa klassisessa Doomissa. Siinä on alkuperäisessä episodeissa vastaavia virikoita. Mikäs tonne sitten olisi tarkoitus päästä? Jälleen kerran kiusaus hypätä on liian suuri ollaksemme käyttämättä sitä, mutta ehkä tässä olisi ollut joku toinenkin tekniikka, mitä tämän saa alennettua. Niin, ja sitten päästään tänne. Ja tää oli se, missä me käytiinkin jo. Entäs sitten täältä? Päästäänkö me täältä mahdollisesti ulos? Kai jo siellä pelataan jotain ihmissusipeliä sitten. Ilmeisesti toisella striimillä. Niin, ja siellähän tää kaupunki häämöttää. Eli me ollaan nyt sitten maapallolle palattu ilmeisesti tämän meidän edellisjakson helvettikeikan jälkeen. Ja edelleen sitten maapallolla kuitenkin demoninen infestaatio jatkuu. Ja ilmeisesti, siis mä en löytänyt tämän taustatarinaa mistään. Täällä joku kiippailee. Mutta siis se taustatarina ilmeisesti on se, että on olemassa yksittäinen kyberdemoni, joka vielä jatkaa tätä hommaa. Ja nämä ovat sen armeijan ikään kuin jäseniä täällä, jotka sitten meitä vastustavat. Ja tällä kyberdemonilla on joku oma taskuulottuvuutensa helvetissä, joka meidän pitää käydä hajottamassa. Eli se olisi niinku tämä tarkoitus tässä näin. Joku ihme kyberotus tuolla tallustaa, kun siitä kuuluu tommonen ääni, mutta mitenkäs me saadaan se näyttäytymään? Onko täällä joku nappi jossain? Tuolla on muuten keltainen avain, eli sinne pitää sittenkin päästä. Jälleen kerran halu hypätä on korkea. Halu hypätä on erittäin korkea. Jotenkin tää olisi pitänyt pystyä selvittämään myös ilman hyppyjä. Pääseekö tonne jotenkin? No niin, nyt tää hyppää itse sinne, koska tässä on tää modi. Tuo keltainen avain myös tarvitaan, että me päästään ulos täältä, mutta en tiedä, miten sen olisi pitänyt hankkia ilman tuota hyppyominaisuutta. Mutta se ei onneksi ollut ihan niin paha kuin aito kyberdemoni. Tämä oli vaan tämmönen ulkopiha sitten näköjään. Mut nyt mulla on keltainen avain, eli mä pystyn mennä tuosta keltaisesta ovesta ulos. Onko täällä hölmöksiä? America is shit hits the fan, mental, spiritual, physical, political and technological. Siinä on kyllä kova kriisi jo. Kaikki nämä ovat päin perse. Jaha,
Täältä sai raketin heittimenkin heti alkoon. Tässä on siis melkein kaikki, aseet annetaan heti kouluun. Mikä on kätevää, koska täällä tulee myös tämmösiä vaarallisimpia vihollisia ja vastaan heti alkoon. Kaksipiippunen haulu, kun tietenkin puuttuu vielä se kaikkein oleellisin asia. Hei, täällä on tullut uusia vihollisia, hirveä määrä itse asiassa jostain. Mistä sitten kaikki on tullut? Joku ovet lienee avautuneet täällä. Tää ovi on edelleen kiinni. On ovella, että tätä samoja ympäristöjä kierrätetään ja käytetään ikään kuin uudelleen sitten tässä niinku, että näihin teleporttaa lisää vihollisia. No, tää on kivulias elementaari. Meillä olisi nyt suurin osa tästä alueesta läpikäyty. Tonne jäi nyt joku, mutta muuten me ollaan käyty nyt koko kenttä aika hyvin läpi. True believers, pay attention. If someone does not believe, you gain nothing by trying to convince them what you be. Ja siinä oli ajan kääntäjä jälleen kerran, ajan pysäyttäjä. Niin tästä pääsee vaan tänne takaisin, eli tää on vähän niinku nähty paikka tämä. Okei, mennään exitille ja mennään seuraavaan. Totta kai siellä pitää olla impi. Totta kai impin pitää vartioida. Alright. The Earth Base oli siis tämä maapallon tukipaikka. No niin, aivan 100% ei ylletty, mutta ei se mitään. Tämä on ensimmäinen kerta, mitenkä tätä pelataan. Ja Pain Labs, kipulabra. Täällä testataan ilmeisesti sitten erilaisia kipuja. Tuskalaboratorio. Joo, aika tuskaista meininkiä, mitä näyttäisi olevan. Täällä on näitä labrakokeita, tehdään näille artefakteille. Nää jotenkin pitäisi saada tästä esille varmaan. Noinkin helposti siitä, ja sieltähän sai tietenkin minigunnin, joka on ihan hyödykäs laite olla olemassa, kyllä. Sataprosenttisella varmuudella tosta alkaa väijytys, kun meidän tuohon, katsotaan se. Jep, pakodemonihan sieltä tulee ystävineen. Sieltä tulee kommentti, että iltaa ja terveisiä bussista. On tulossa Loop-radiokanavan 5-vuotista bileistä. No, iltaa. Hauska ympäristö. Katsoa ehkä striimiä. En mä tiedä, voihan voi olla hyväkin, jos on tylsä bussimatka. Täällä tulee väijytys sillä tavalla, että voidaan lukea viestiä.
surkea homma, kun 4 artistia ja tauko aina välissä ja huomisen päivän takia aikaisin piti paikalta poistua. En siis nähnyt kuin 1 artistin, no voi harmin paikka. Toisaalta parhaimmat olen nähnyt jo muualla, joten en mennä tänne kauheasti. No joo. Missäs kaukana sellainen juhla sitten järjestettiin? Toivottavasti ei kauhean kaukana, jos bussilla mennään. Oliko se Helsingissä vai missä? Jahas, täällä ei aukea mitkään paneelit kumminkaan. Tää oli missä mistä me tultiin, mutta meillä on nyt punainen avain. Kasinolla taas, koska 4. kanava. Loop, okei. Okay. Täytyy sanoa, että en ole kyllä kuunnellut sellaista radiokanavaa kuin Loop alkuunkaan. Ja onks 4 ja se Helsingin kasino sittenkin muutenkin yhteistyössä vai varaaks ne aina vaan sieltä aina sen saman mestan? Oho, täällä on tommonen erittäin ikävä tyyppi. Saisinkohan mä sen hengiltä? Jep, sain. Ennen kuin se kerkee herätä tästä ajan pysäytyksestä. Miksi mä käytän tätä? Eiks mulla ole mitään muuta aseita täällä? Mullahan on minigun, miksi mä sitä käytän? Mulla on ulkona joku. Olisi myös toinen moottorisaa, mutta ei kyllä on jo moottorisaa. Mutta niin, jos ulos näkee, niin silloin sinne pitäisi päästä. Se on tää Romeroan takki tai sääntö, eli juuri näin. Ja mä korostan, että mä en oo pelannut tätä aikaisemmin tätä tasoa ainakaan näin pitkälle, eli mä en tiennyt tota etukäteen, mutta Romero-sääntöä käyttäen, niin nämä asiat pystyy päästä. Repentier. Eli ne aina vaan varaa sen kasinon, ne ei kuitenkaan sen tää omista esimerkiksi sitä kasinoa toi nelosyhtiö. Eikö se ole sama kuin Sanoma? Sanoma media. Eikö se näin mene? Joka myös Helsingin Sanomia julkaisee. Mitäs nyt se? Me saatiin sininen avain ja tuolla on sininen ovi, eli yhtälö lienee hyvin selvä, missä pitää tehdä sitä. No, sieltähän tulee kunnon helvetillinen esikartano vastaan. Mä oon tehty tosi nopeeksi noi kakodemonit tässä Project Brutalityssä. Se on hyvä. Siinä on lisää haastetta. Nyt DJ Hoddokin viesti jäi tohon automoderaattoriin. Saankohan mä sen näkyviin täällä? Hetkonen. Lähetyksen chatti. Ei. Se ei saa tuolta. Mä voin tosta painaa, et salli. No niin. Eli toi pitkä viesti oli ton automoderaattorin mielestä jotenkin jollain tavalla kyseenalainen. Se ei halunnut julkaista sitä. Heti kättelyssä. Mitäs siinä sitten sanotaan? Luppia hetken kuuntelin, mutta en enää. Nyt vaan sattumalta kongasin hyvät artistit ja osallistuin jälleen kilpailuun.
samat kaksi naista kohtasin taas, jotka jokaisella keikalla myös on. Tällä kertaa juttelinkin, että taas kun te olette täällä. No niin, sehän on hyvä tapa tavata naisia. Se on varmaan naisista, kun puhuttiin, niin toi ajatteli, että sä puhut jotain halveeraavaa naisista, koska sellaistakin on sattunut tässä kanavan historiassa ja sellaista ikävää henkeä on paljon liikenteessä täällä, myös täällä Twitch-maailmassa, ikävä kyllä. Mutta olemme kiitollisia siitä, että tämä ei ollut naisvihamielistä sisältöä. Mitä noin heittelee jotain krenaatteja tuolta mun silmiin? Ja nähtävästi tosiaan radiokanavien kilpailuihin säännönmukainen osallistuminen on erittäin hyvä tapa päästä ilmaiseksi keikoille, koska DJ Hotdog on tehnyt sitä aktiivisesti ja käynyt vaikka minkä artistien keikoilla ihan ilmaiseksi. Tämä siis vinkki kaikille köyhille, jotka katsovat tätä kanavaa. Se on ihan hyvä. Hyvä jutka. Hei, tuolla olisi mun kaveri. Moi kaveri. Voinko mä pelastaa sut täältä ikkunan kautta? Tuu kaveri sieltä. Jeps. Mä vapautin sen tän ikkunan kautta, mutta nyt se on tuolla jumissa. Ehkä se tulee mun perässä jossain vaiheessa. Ehkä se löytää tiensä ulos tuolta ikkunasta. Tai siis tuonne taaksekin varmaan pääsee tällä Romero-sääntöä hyväksi käyttäen, mutta en tiedä, että kuinka se mahtaisi onnistua. Tuollahan on portaatti. No niin, kato, nyt se kaveri pääsi ulos sieltä ikkunasta. Moikka. Tuolla olisi tommonen joku. Aha. A secret is revealed. Very nice, very nice. Mutta mitä hyötyä tästä oli tulla tänne? Voi täällä on mitään. No on täällä yksi armori. Okei. Nyt voidaan mennä exitistä ulos. Se on niinku kokeneelle Doom-pelaajalle muodostuu semmoinen niinku neljäs aisti, että aina kun se näkee tekstuuri jotenkin väärässä paikassa, niin sen pitää heti mennä tälleen kokeilemaan sitä. Niin yleensä jos kenttä on niinku suunniteltu klassisen Doomin sääntöjen mukaisesti, niin sieltä paljastuu aina jotain. Sama on tietysti Wolfensteinissa, mutta vähän eri tavalla. Seuraava olisi joulukuussa ihan normaali yhden artistin esiintyminen näitä. Siis se on joka kuukausi alussa tai lopussa se vähän vaikeaa. Joo. Ah. Joopa joo. Milloinkohan mä oon viimeksi käynyt keikalla? Ei tuu mieleen itse asiassa. Voi olla, että mä oon jopa käynyt siellä kasinolla viimeksi keikalla, jollain ilmaiskeikalla. Enpähän muista. Tai itselläni. Eikö hetkonen, mehän käytiin DJ Hotdogin kanssa Helsinki-päivän keikalla. Sehän oli totta. Siellähän oli... Mitäs siellä oli? Elastinen vai? Tai eikä helvetti siellä esiin. Ja toi... Ei Petteri Orpo vaan Jaan Vapaavuori. Siinä erittäin kovat nimet kyllä. Tuonne pääsee tänne ylös. Vissiin tein ei. Tää
tällaisia hirviöhuoneita useampia, mistä vaan noi hirviöt tulee ulos. Mitä lentävä revenantti, toi ei oo aika paha. Bongissa myöhemmin, että samaan aikaan Helsingin päivänä olisi ollut Gommin ja Pommin esiintyminen Espan lavalla. No, se meni nyt ohi sitten meiltä kyllä. Mutta me olemme kyllä käyneet Bommin ja Gommin Geigallakin jossain vaiheessa. Sinistä avainta meillä ei ole vielä. Mikäs tää oli? Canyon of the Dead, kuolleiden kanjoni. Tää nyt kyllä varsinaisesti kanjonilta näytä, mutta paljon kuolleita täällä kyllä. Vieläks täällä joku oli? Tää on aika iso kenttä. Näin iso kenttä ei välttämättä olisi kyllä klassiset tietokoneet pystyneet pyörittämään, mutta mitä on rajoitetta, ei tietenkään ole vuonna 2010 julkaistulla modilla. Tai lisäosalla virallisesti. Tämähän ei ole edes mikään modi. Täällä on kunnon limavirra. Taseikähän tonne. Onko tää hyvä ajatus mennä tänne? On niinku tämmönen limakuoppa. Mitähän siellä tapahtuu? Sieltä pääset salaiseen paikkaan. Alttari niin kuin jotain uhrimenoja varten. Tuolla limakuopassa mä kävin. Mitäs tuolla sitten? Sielläkin oli teleportti, mutta samaan paikkaan. Eli ei löydetty mitään uutta. Ärsyttävästi tässä on taas tällaisia mestoja, mihin selvästi niin pitäisi pystyä hyppäämään, mutta
ei nyt vaan osaa. Kellertävä pääkallon avain, eli sen hankkiminen olisi jotenkin varmaan meidän intresseissä. Mutta mikä on tämä, kun ei tonnekaan päästä kiipeen? Mutta kun NS huijaamalla, eli hyppäämällä. No, en tiedä mikä oli virallinen etenemis. Reitti nyt tuossakaan, mutta minä nyt teen asiat omalla tavalla, niin koska tämä on modattu versio, jossa hieman erilaisia pelimekaniikkoja muutenkin hyödynnetään. Jautsista! Ja nyt tulee taas kunnon ryhmä äärelle. Onneksi noin myös tappelee keskenään tosi tehokkaasti. Mitä enemmän vihollistyyppejä sä yhdistät Doomissa, sitä todennäköisempää on, että ne ryhtyvät tappelemaan keskenään. Eli monitori mustaksi, ollaanko me edelleen linjalla? Ainakin vihreätä valoa täällä näyttää, mutta mites täällä sitten tapahtui tuolla monitorin puolella? Niin, nyt kun mä katsoin monitoria, niin mä tipahin tänne. Tipahin jonnekin tänne ihan päälle. Eli tää on map 03. Onks toi niinku exit sitten jo? Näyttäisi ihan siltä. Tuntuu, että tässäkin jäi nyt tosi paljon secretteja näkemättä ja meninköhän tää nyt tää eteneminen jotenkin pieleen, kun mä hyppäsin tänne jo ennen kuin olisi pitänyt ehkä. Mun pitää mennä takaisinpäin kattelemaan, että mitä muuta täältä mahtaisi löytyä. Mut tuntuu, että mä tein tän nyt väärässä järjestyksessä. Jonnekin jäi noin paljon kaikkea. Kutsutaan tää nyt koko alue, kun kerran tää sijoittuu siihen helvetin invaasion jälkeiseen aikaan, eli koko maapallo on syytä putsata näistä helvetin demoneista, että täällä voi jälleen rakennus alkaa. Niinhän se taisi loppua siinä episodissa, että rebuilding Earth ought to be a lot more fun than ruining it was, tai jotain tällaista hyvin positiivista. Positiivinen lopetushan siinä on. Kaikesta huolimatta. Joo, tää meni nyt. Tää eteneminen meni nyt aivan väärin päin, mutta ainakin mä saatiin kaksi piippuna haulikko täältä ja muuta kivaa. Musta, tärventynyt pakodemon. Keltainen ovi täällä. Joo, ja tää ois avannut niinku ton sillan tohon. Ahaa. Enkäs tää homma nyt sit menee. Joo, silta ja sitten me päästään tänne näin. Ja sitten kun me ollaan se päästy, niin me päästään tonne exitille. Okei. Sovitaan, että homma meni juuri näin. Miten sattuikin huono tuuri, joku kännikala istui mun viereen, pääsin onneksi pois. No hukkuu, onneksi. Saamme siis live-seurantaa bussimatkan etenemisestä myös. Voi. Latest false prophet message, end of corruption. Mitähän ihme uskonnollista huuhaata tuolta tulee, en tiedä. Uskonnollinen huuhaa kiinnostaa mua, kyllä. Kuuluu kiinnostuksen kohteisiin.
Ja nyt me ollaan siis helvetin vuorella, Hell Mountain. Eli joko me jouduttiin helvettiin, ei kai sentään, eikö me nyt pitänyt kuitenkin maapallolla olla vielä? Yleensä näissä Doom-kentissä se eteneminen menee sillä tavalla, että astutaan aina jonkun helvetin portin läpi ja nyt päädytään helvettiin. Joo, ja kyllä tuolla taivas liittäisi vielä siihen, että me olemme ihan turvallisesti maan kamaralla. Tai ei nyt niin kauhean turvallisesti kylläkään, mutta kuitenkin maapallolta löydimme edelleen. Mikähän ois hyvä? Tässähän oli toi tähtä. Minä rupes tappelemaan keskenään taas tuolla. Plasmamyrsky noilla. Mä oon tosi vaarallisiksi muutettu noin arachnotronit näköjään. Tuon plasmamyrskyn kohteeksi jos joutuu, niin siinä kyllä kärventyy. Mikä vielä kolme rivissä. Neljä perä sitten niitä on tuolla. Kirjallisuutta mainostetaan tuolla myös, joka sijoittuu ilmeisesti maailmanlopun tunnelmiin. Mutta tuosta twiitistä ei käy ilmi, että mikä kirja semmonen mahtaa oikein olla. En oo kuollut vielä kertaakaan. Koputetaan tulta, että toi ei osu tuolla granaatti heittimellään, mutta... Sillä räjähtää kuolemansa jälkeen. Ai. Löytää taas joku hyvä ase. Tää on se paras ase, koska tässä on tää tähtää, millä pystyy snikuttelemaan noita tuolta matkan päästä. Saaks tän auki? Kyllähän se saa. Siinä oli tämmösenä Örvelön kuva ja sieltä takaa tuli Örvelö niin, että sehän toimi. Hei, Mankubuksen kädenhän sai revittyä irti totta. Sitä voi käyttää liekin heittimenä, mutta toi ei tunnu syttyvän oikein. Huonosti syttyvää yleisöä. Keltainen pääkallo. Sen saa. Mm.
Niin ja tosiaan sen verran mä kävin lukemassa, että tähän kuuluu, kuten kunnon Doomiin kuuluu aina, niin myös toi salainen kenttä. Ja salakenttään pääsee juuri tästä kentästä. Eli meidän pitää siis mennä ei normieksitistä, joka ilmeisesti on tämä sininen, vaan meidän pitää löytää joku salaperäinen eksitti, josta me sitten päästään ulos täältä. Täältä löytyy kans joku sekretti. Tiedä mitä se sitten teki. Niin se avaa ton seinän tuolla ilmeisesti, eli mun pitäis päästä sinne jotenkin. Mutta mä en pääse tuon mun päälle sen kääntien. Granaatit, niitä on hyvä vähän väistää. The Killer Angel tuolta tulee kanssa. Jotain, en tiedä onko se kirja vai sarjakuva vai mikä. Mitähän tässä Doom-universumissa, missä kaikki enkelit oikein on? Demoneita on kyllä, mutta eiks demoneiden vastaparina sitten kuulu olla enkeli? Ja jos kerran helvetti on olemassa, niin onko tässä sitten olemassa myös taivas? Vai onko nämä demonit saaneet jotenkin taivaan pois päiväjärjestyksestä? Kun kerran maailmanloppu on koittanut, en tiedä. Mielenkiintoisia uskonnollisia dilemmoja herää tästä Doomin universumista. Tiesin, että toi tulee avautumaan jossain vaiheessa. Näistä ei löydy mitään salaista. Pystyyks tänne tulen läpi kävelemään? Pystyy kun pystyy. Mielenkiintoista. Sieltä löytyy. Sinne ilmeisesti kulku mennä. Koska sieltä löytyy se punainen piekallo. No verikekkerit täällä jälleen. Verisuihkulähde. No, menetin siitä. Se väitti kaikki noin osa. Lattialla on nappin tässä tekemään. Täältä rupas tulemaan jotain öllimää. Mä nyt osuttaa kaksipiippusilla itseään mihinkään. Tämä luulisi olevan aika helppo homma. Jättiläismäinen örkki ja helvetin iso pyssy, mutta tietysti jotenkin onnistuu ampumaan ohi. Ei se tarvii joka kerralla sanoa. Eli tää oli tää, mistä tää plasmamyrsky tuli noiden hämähäkkien. No niin joo, älä jaksa aina sanoa niitä samoja. Okei, eli tää oli vasta plasmakivääri mesta. Mitäs me tuolla punaisella avaimella nyt tehdään? Löytyyks täältä sille joku käyttökohde? Nyt meillä on toi tietokonekarttakin tosiaan, eli siinä näkyy noin iso alue, mitä me ei ole vielä päästy näkemään. Kaveri. Sininen, keltainen. Tuolla on itse asiassa sininen avain, tuolla mä voisin vaan hypätä ja hakea sen. Se ei ole se, kuinka tätä peliä kuuluisi pelata. Meidän pitäisi löytää punainen ovi.
koneen, mutta nythän mä pääsinkin tänne on ilmestynyt portaat, josta mä sainkin tämän keltaisen avaimen myös. Nice. Jaha, ja keikkoja ei olekaan kesällä vain elokuusta toukokuun. No mutta ei se mitään, nythän ei ole kesällä. Eli ongelma on ratkaista. Itse mä tarvisin rannetuen tähän näin. Oikeesti se tulee kyllä, ranne rupee tulee kipeäksi, kun pelaa täällä tätä. Se ei ole kauhean ergonomista. Mulle tulee vielä joku rannetuppi tulehdus tämän striimauksen takia. Onneksi tässä ei ole sellaista haulikkoa, joka ampuu vahinkolaukauksia, niin kuin tuossa Half-Life Black Mesassa. Hitto viekään, se oli järsyttävä haulikko. Se laukesi vahingossa kädessä. Premature ejaculation, vähän niin tapahtuu. Tääkin vähän niinku... Joku tässä on erikoista, että missä kohtaa tää on. En mä tiedä, siinä joku klappi tai joku eri mekaniikka kuin siinä oikeassa klassisessa kaksipiippuisessa haulikossa. Ja osuus mä noihin tolle. Sitten meni piiloon. Hei, tulkaa ulos. Piilessä. Sä kiipäs tonne ylös, missä mä äsken olin. Osat ovat vaihtuneet. Kukkuu. Mikä sieltä loikkii? Sä nyt nähnyt, että meillä oli kaksintaistelu käynnissä tossa. Mikäs nää portaat sitten johtaa? Ei mihinkään. Mitä helvettiä? Näinkö mä niinku... Joo, siis toi näkymätön otus on tosi nopea. Mutta onneksi kuolee kumminkin myös nopeasti. Okei, eli toi nyt exitti. Normi exitti. Mutta... Jossain täällä piti olla joku vaihtoehtoinen exitti. Eli ei mennä tohon nyt, vaan yritetään löytää se toinen vaihtoehto tässä näin. Meillä on tää tietotekninen kartta, joka voisi mahdollisesti tarjota tää osviittaa siitä, missä se on. Pystyisikö siihen tää meistä? Mä painan tätä. Mihin mä pääsin tämän? Ota mä saan ainakin tämän. No, tää oli tämmöistä uudelleen. Tuolla on selvästi jotain, missä me ei olla käyty kylläkään. Mitenkäs tänne ylös oikein olisi tarkoitus päästä sitten? Ruveta harrastamaan vuorikiipeitä. Tämä olisi jotenkin pitänyt tehdä taas eri tavalla. Tästä kun... Tässä hissi. Joo, siis tässä on hissi, mistä tullaan ylös. Tässä on namisko. Joka avaa tommosen. Mielenkiintoista.
Täällä on tunnelmallinen kynttilävalaistus. Wow. Dynaamiset, henginen dynaamiset valoefekti. Tekee erittäin mukavan lisän tähän. Olisi portaat ylös, mutta mitenkä sinne pääsee? Tuolla näyttäisi olevan vaihtoehtoinen exitti, mut hetkonen se meni kiinni saman tien. Ei! Ärsyttävää. Toivottavasti se triggeröityy uudelleen toi homma. Joo, nyt se on auki. Äkkiä sinne. Oh yeah, salainen kenttä. Ja Hellmountain helvetin vuori on päivitetty. Tai vuori kiipeilty. Saatiin 100% kills, ei huono. Ei huono yhtään. March of the Demons, demonien marssi. Euroopan vuorossa. Tämä on nyt siis salainen kenttä tässä episyydissä. Mä en tiedä, onko tässä 9 kenttää? Mä muistelisin, että 9 kenttää voisi olla se luku. Tää on nimenomaan kenttä 9, eli se viimeinen kenttä, mutta tähänhän tämä episodi ei pääty, mutta me palataan sitten takaisinpäin järjestyksessä vielä. Jälleen kerran ovet ovat jumissa. Tää on ihan jees tää kenttäsuunnittelu, mutta tässä on tosi useassa kentässä näkyy olevan tällaista niinku tätä ruskeata kiveä, tällaista kanjonimeininkiä, tällaisia limavanoja. En tiedä, onko se niin inspiroivaa kenttädesignia lopputilissä. No, nyt multa loppuu kyllä kaikki panokset kesken. Onneksi haulikko vielä toi. Tuolta irtos pää tuolta kyberkotukseen. Ainakin pääsis hyppimällä kiipeämään, mutta jätetään väliin. Tossakin jälleen valo, mitä ei ollut muualla, se paljasti, että siellä on jotain secret. Näissä on aina logiikkaansa näissä salaisuuksissa tässä, ja siitä mä annan kyllä pisteitä, että tää tuntuu silleen ajatellulta, loppuun asti suunnitellulta nää kentät. No tää ruskeus ja harmaus, tää on Dune 2:n synti kyllä. Et niin kun grafiikoiden jotenkin tämmönen monotoonisuus on vähän häiritsevä. Iso alue. Tässä varmaan käydään isoja tappeluita vielä. Tämmönen areena vain. Mä hukun, että on ihan jauhelihäksiä osu. Tässä on paljon nappeja. Tässä on yksi ja tuolla etäisyydessä näkyy 3 lisää. Tässä tarkoitus jotenkin painaa niitä järjestyksessä. Jaha, me saatiin Revenantin launcherikin käyttöön. Se on ihan kätsy juttu. Okay.
teleporttautuu lisää tätä populaatiota. Tässä osua. Tämä on headshot, niin se olisi hyvä. Ei ihan tuonne osua. No, se oli headshot. Kiistatta. Tulee tipoittain näitä tyyppejä vähän joka suunnasta. Hei, ja täällähän on ihan kunnon armeijallinen sitten. Tähän muodostuu pikkuhiljaa portaat, kun painelee noita nappeja. Onkohan tuolla toisellakin puolella vastaava tilanne? Taas noin tappelee keskenään. No niin, lopeta jo. Menit sit sinne istuksimaan. No. Mikäpä siinä. Ja pistooli on hurjan tarkka tässä kyllä. Wow, mistä sinä vielä tulit? Laatikoiden takana myös jotain salaista. Niissä joskus voi olla. Yllättävän paljon kirjallisuutta näköjään myös mainostetaan. Tuolla mainostetaan jotain 1500 sivusta teosta. Eli indie-kirjallisuus on näköjään myös Twitterissä joku juttu. Ja sitä mainostetaan ihan tämmöisillä helvetillisillä avainsanoilla. Hyvin mielenkiintoista. Siis aikaisemmin mä yritin laittaa jotain helvetillisiä sanoja, niin sieltä tuli ihan suoraa pornoa vaan. Se oli myös vähän yllättävää, että mä en tiennyt, että Twitterissä hyväksytään sellainen sisältö. Facebookiin, jos yrittäisi sellaista laittaa, niin sieltä tulisi mun bänät aika nopeasti. Mä toivon, että toi Twitter ei ole laittanut mitään pornoa tuohon näytölle nyt silleen, koska siitä voi tulla sanomista sitten. Normaalit aseet loppuun. No, haulikosta löytyy vielä jotain. Eli tässä oli tämmönen putsle, että kaikkia nappeja piti painaa järjestyksessä. Ja ollaanko me nyt painettu jo kaikkia nappeja sitten? Mitenkäs tää homma nyt menee? Moikka. Me painettiin tota ja nyt tämmönen avautui täältä uusi osasta tästä salista. Ai, nyt ei saisi jäädä tonne. Ai vitsit, eka kuolema. Ei ollut no death. Ja maahan tunkeutujat helvettiin.
Joo, tää oli helvetti haaste. Eli siis helvetti haaste on semmonen, jossa sä, jossa sun pitäisi keksiä kirjoihin. On paljon sellaisia kirjoja, jotka on jossa on helvetti otsikossa. Ja sit helvetti haaste on semmosen erään suvakin keksimä hauska tämmönen juttu, jolla, jossa niinku keksitään lisää, että lisää helvetti johonkin kirjan nimeen esimerkiksi. Harry Potter ja helvetin liekehtivä pikari esimerkiksi. Mutta sitten maahanmuuttokriitikko ilmeisesti oli taas niin tyhmä, että ei tajunnut tätä niin kuin jujun juonta ja lisäsi vaan siihen, että maahanmuuttajat helvetti. Ei se ollut se helvetti haasteen pointti nyt. Ja ymmärsit jälleen kerran päälle. Voi helvetti. No niin, helvetti haaste meilläkin täällä on kyllä nyt kova. Helvetin haasteellisuus nyt lähti kasvamaan tässä ihan selkeästi. Helvetti haaste. Mutta mä lisäsin helvetti haasteen seurantaan tossa noin, koska tämähän on todellinen helvetti haaste, että vaikka Doomia pelailee, niin katsotaan, että miten muilla noi helvetin haasteet menee. Code helvetin complete esimerkiksi tuolta tulee ehdotuksena helvetti haasteen kirjan nimeksi. Ai vitsi, noi on vaarallisia noi otukset. Tää vähän etäisyyttä. Onneksi täällä on iso alue, mutta ne on koko ajan teleportannu lisää näköjään meidän selänkin taakse näitä otuksia. Eli täällä on ihan täys helvetti irti niitä sanotusti. Tää yrittää vähän taktisesti ottaa terveyttä mukaan. Onneksi tää on jaettu täällä hyvin avokätisesti. Ja sieltä tulee... Miltä, keneltä? Tembo vai? Tembo 76. Eikun, joo, sanoo hyvää iltaa. Hyvää iltaa, Tembo 76. Tervetuloa helvetin pariin. Meillä on täällä oma helvetti haasteemme käynnissä. Okei, jokos tää nyt olisi puhdistettu näistä otuksista. Sitten pitäisi ruveta pohtimaan, että mihinkä suuntaan tässä oli tarkoitus suunnistaa. Meillä ei ole vielä yhtäkään avainta mihinkään. Täältä löytyy lisää nappeja, mitä painaa. Niin, noniin. Oh my, nyt kuka tulee noita kunnon tyyppejä sit vastaan. Siellä oli peräti Spider Mastermind. Ja totta on, että tämä ei ole laisinkaan perinteinen Doomi engine, eikä muutenkaan sillä tavalla perinteistä sisältöä. Voi ei, siellä on Ark Vailikin vielä. Nyt on kovat tiipus. Todellakin ikävällä tavalla. Ei vielä kuin erikoisarkkua. Ai, missä se raketinheitin on? Ai, älä nyt sinäkin tuu siihen häiritsemään. Se on arkvaili on herättänyt henkiin kaikki nämä otukset täältä näin. Pitäis saada ensin hengiltä ennen kuin ampuu näitä muita, koska muuten tää ei lopu ikinä. Vitsi, ja täällä on tää iso pahis. Mä kommentoin kohta näitä teknisiä ominaisuuksia, kunhan mä hoidan tän. No niin, arkvaili räjähti siellä. Mä tampuu päähän tässä, niin siitä saa erikoisponarin, mutta ei taida olla nyt aikaa tähtäillä. Hei, ajankääntäjä, erittäin hyvä. Mm-hmm.
kaskit vielä sieltä. No niin, huppu. Homma hanskas, paitsi että siellä on vielä se Spider Mastermind odottelemassa. Mutta siis tämähän on tuota niin engine ensinnäkin on Jetset Doom nimellä kulkeva source portti, eli lähdekoodi käännös. Se löytyy, sen saa ladattua ilmaiseksi. Sitten Jetset Doomin päällä pyörii Project Brutality 3.0, joka on modi, joka perustuu Brutal Doomiin, mutta kehittää sitä vielä pidemmälle. Eli siinä on huomattavasti enemmän kaikkia ominaisuuksia. Ja sitä ei kai virallisesti ole vieläkään julkaistu. Et siitä on kai olemassa vain Project Brutality 2.0, joka on buginen. Mutta tämän Project Brutality 3.0 löytää kyllä, jos osaa googlettaa tarpeeksi hyvin. Esimerkiksi tuolta ModDBstä se löytyy ne. Ja sen lisäksi tässä on sitten vielä muutamia muita parannuksia. Esimerkiksi tämä Weapon Rulla, tää, mistä voi valita tämän, niin se on erillinen modi. Ja tässä on tekstuurimodeja ja musiikkimodeja ja kaikkea tällaista pientä kilkettä sitten asennettu vielä siihen päälle. Eli tätä on muokattu ihan kunnolla. Ja sitten tietysti tämä kenttä, mitä pelataan, on sellainen kuin No Rest for the Wicked. Ja sehän on virallinen Doom-julkaisu tuolta Nerd Softwarelta. Vuonna 2010 julkaistu, kun Xbox Arcadeen tuli toi Doom 2, niin siihen tehtiin sen juhlan kunniaksi tämmönen ihan virallinen lisäosa. Ja sitä voi pelata myös PC:llä näillä eri engineillä, vaikka sitä ei... Itseasiassa PC:lle se on myös jo julkaistu tuossa Doom 3 BFG Edition, että jos sä ostat Doom 3 sen BFG-edition versio, niin siinä tulee tää mukana. Ja siitä mä olin sen itse asiassa saanutkin tänne itselleen, koska minulla on myös tuo Doom 3 BFG-edition. Eli siinä erittäin pitkä selvitys siitä, miksi tämä näyttää niin erilaiselta kuin ehkä normaali Doom 2. Ja mä oon jotenkin, mä oon itse pelannut Doomia niin paljon, että mä tykkään tällaisesta vähän vaihtelusta. Kaikki ei arvosta tätä, niin kun on sellaisia Doom-puristeja, jotka ei halua pilata ikään kuin klassista pelikokemustaan tällaisella. Mutta tää on mukavaa vaihtelua. Ja sit se on mukavaa tulla ihan klassisen Doomin pariin. Sitten pitkän ajan jälkeen niin se tuntuu ihan freesiltä myös, kun on ensin kokeillut vähän tällaista erilaista mieltä. Jokohan toi koostuisi delaamaan jossain vaiheessa. Onko mulla vai mitään raskaita asioita? Onhan mulla raketin heitin, sehän on se oikea ratkaisu. Mä pelasin Doom sen uusimman 2016 julkaistun versiotin läpi tässä ihan vastikään. En kylläkään striimillä. Siinä se päättyi myös tuohon Spider Mastermindiin lopuksi. Se oli vähän antiklimaattinen se lopetus mielestäni. Mutta sitäkin ehkä jossain vaiheessa tulen sitten pelaamaan striimissäkin, kunhan on käynyt ensin nämä ikään kuin klassisemmat versioinnit läpi. Eli suurena tavoitteena tässä on käydä jossain järkevässä järjestyksessä kaikki nämä viralliset Doom-julkaisut. Ja sitten kun ne on käyty läpi, niin sitten siirrytään ihan epävirallisten julkaisujen pariin, ja se räjähti vielä varmuuden vuoksi uudelleen. Joo, kyllä Doom, perinteinen klassinen Doom, eihän se, ei voi sanoa, että se olisi jotenkin huonompi tai sillä tavalla, niin kuin, että se olisi aikansa elänyt mun mielestä, mutta mukavia on myös tällaiset uuden versioin. Okei, se oli siis salainen kenttä, Demonin marssi. Jaha, ja Vivisection on sitten seuraavana vuorossa. Ja sehän on tuo ruumiin avaus tai semmonen
systeemi, missä otetaan noin, avataan sun kroppa ja otetaan sisäelimet ulos. Eli hyvin ikävä juttu. Apua. Ja nyt tulee kahdesta suunnasta jengiä. Toi oli huono ajatus. Nyt mä juoksin suoraan, ei mankovuoksen, vaan kakodemonin suuhun. Ja siinä näytettiin kivasti, kun mua jauhettiin siinä suupalaksi. Eli täältä tulee mun takaa jengiä, se ei pidä joutua siihen päijytykseen. Pitää yrittää handlata nää järjestyksessä nää otukset. Tosiaan tässä Project Brutalityssä on sitten tämä, että se myös niin kun, se randomisoi hyvin pitkälle näitä vihollisia, että siinä missä perusduumissa tulee aina ne samantyyppiset tai samat viholliset, niin tässä näillä on hyvin erilaisia ominaisuuksia, että zombiäijällä saattaa olla ihan eri varusteet ja niin päin pois. Se lisää yllätyksellisyyttä tähän peliin ja mä tykkään siitä, että koskaan ei voi aivan varmasti tietää, että mitä sieltä tulee vastaan. Esimerkiksi tuoltakin tuli myös joku tämmönen labratakkinen äijä, joka heilutti vaan jotain kirvestä. Mulla on se kirveskin täällä sillä taskussa, mutta se on vähän huono. Suoraan sanottuna. Moottorisahan on parempi. Liittyykö mun striimausnimeen taustatarina? Siis mun käyttäjänimeen vai mihinkä? Eli Shock Teeni. Se on fiktiivinen hahmo mun oma keksimässä jossain tarinassa. Se ei sen kummempaa. Mut jo, mä vaan käytin sitä irkissä aikoinaan nimenä ja siitä tuli sitten jotenkin mun nimi. Siinä on siis kaksi osaa, sekä Shock että Teeni. Mut sen on tarkoitus olla vain jotain avaruusolennon kieltä tai jotain tuollaista. Sillä ei ole mitään niin kuin varsinaista etymologista merkitystä. Siitä on tullut sitten semmonen pseudonyymi mulle. Alkuperäinen hahmo oli diplomaatti, suurlähettiläs, joka ei liity mitenkään kyllä minuun henkilönä, mutta sen nimi on nyt tullut sitten käyttöön näiden vuosien aikana ihan muissa yhteyksissä. Jossain vaiheessa oli semmonenkin aika mun elämässä, että kun mä tunsin Irkin kautta pääasiassa jengiä, niin mua sanottiin Shokiksi vain. Mitäpä Shok? Nykyään ei enää niin paljon, mutta joskus semmonenkin aika oli. Jaha, ja mitäs nyt sitten? Täällä ei tapahdu mitään, kun on ajankääntäjä päällä. Olisiko jo punainen juttu, mutta enkä sen saisi. On keltainen. Tuolla ylhäällä on toi keltainen juttu. Sinnehän pitää kiire. Oi. No niin, ja kyberneettiset helkniittit pisti, mutta onneksi se sensuroitiin, että meille ei näytetty sitä koko kauheutta. Rukellaan suudelleen tätä hommaa. Mikä se olisi hyvä asennoita vastaan? Olisiko se toi sitten paras? Jos ne mut tällä yrittää väijyttää täällä.
my tool for the job. Ja irkkaamisen kultaajat on taakse jäänyt aikaa, vaikka kai siellä tänäkin päivänä on ihan mukava määrä käyttäjiä. Kyllä jotkut varmaan edelleen sitä käyttää ihan aktiivisesti, sellaisia just, jotka on niin kuin siihen urautuneet sillä tavalla, ja jolloin kaveripiiri siellä. Siihenhän se ennen kaikkea pohjautuu. Olin silleen yläasteaikoina, mä irkkasin hyvin aktiivisesti, mutta nykyään sitten on noi Discordit ja sellaiset, niin Discord on silleen mukava uusi tuttavuus, että se toimii samalla tavalla kuin Irkki-kanava aikoinaan, että sinne pystyy muodostamaan sellaisen mukavan porukan, jonka kanssa jutskailla. Täältäkin löytyy Discordit tuolta ton sivun ohjeistuksesta, miten sinne pääsee toivottavasti mukaan. Mutta, jaa, eli nää avautuu tälleen näin, mutta oliks toi nyt sit siinä? Kun en käyttänyt Discordia, niin oli pitkä aika, ettei ollut mitään sellaista kunnon viestintää. Semmosta privaatti tekstichattista. On kaikki WhatsAppit, tollaset noin. Mut ne jotenkin ei jos niissä ei ole samaa fiilistä. Yhtään. Mistä sen punaisen avaimen nyt saa? Se on tossa noin, mutta nää ei nyt avaa sitä. Tai toi pitäis saada alas toi tämä juttu jotenkin laskeutu. Hetkonen, tuolta saatan kartan. Mitäs kartta sanoo? Jossain kuuluu, tarkoittaa, että ovi avautui, kun mä kävelin tohon noin. Missähän se tapahtuu? Kuuluu tosi heikosti, mutta jossain täällä aukeaa ovi ja se on aika katkaisijalla toinen. Ärsyttävää, mä kuulen sen, mutta mä en tiedä, missä se tapahtuu. Hei, mulla on sininen avaus. Se oli oikea ratkaisu. Jengiä taas tulossa. Mä jään aina se, tässä on niin paljon aseita, että ne jää selaamaan näitä aseita. Ja sitten unohan, että mitähän tässä tapahtuu niin. Amerikassa on joku vaalit, välivaalit, vai miksikä ne kutsuu. Ne siellä kaikki kehottaa toinen toisiaan äänestämään. Siellä kai valitaan, niin kun sit, ne on vähän niin kuin kunnallisvaalit kai silleen, että siellä valitaan paikallis näitä niin kun kaupunginjohtajia ja sen tyyppisiä hahmoja. Ja sitten samalla niissä vaaleissa pääsee sitten vaikuttamaan muihin johonkin asioihin. Ne on aika monimutkainen se Yhdysvaltojen vaalijärjestelmä. Mut sen takia sitten nyt näkyy toi Twitteri olevan täynnä sitä keskustelua sitten näinä päivinä.
Niin, what are the signs of our times pointing to the rapture of the faithful in our generation? Sieltä tulee jotain maailmanloppuennustuksia, jotka liittyvät hyvin pitkälle tähän meidän tämän teemaiseen helvetilliseen lähetykseen. Ja jälleen kerran John Romeron sääntö on se, että jos ulos pääsee katsomaan, niin silloin sinne pääsee sitä päästä myös kävelemässä. Kuinka sinne pääsee, niin ei selvi. No täältäpä juuri. Täältäpä juuri. Loyalty or lead, Dark Alliance ain't nothing to fuck with the lace. Mitähän tuollakin oikein höpistä? En tiedä. Ilmeisesti jotain laserilla kaiverrettuja aseisiin jotain koristeita mainostetaan siinä. Punaista avaintahan meillä ei vieläkään ole. Niin kuin se on tuolla. Niin, ja jos mä nyt painan tuosta kallo-switchistä, niin saadaanko me se alennettua vihdoinkin. Okei, eli nyt me päästäis hakemaan se kallo sieltä, mutta totta kai meitä odottelee, että on päivin. Ei tullut väijytystä, tulikin vaan ovet, jotka avautuivat. Yleensä tommosessa kohtaa tulee aina se hirveä monsteriväijytys. Moni närsyttää toi ovi, joka avautuu jossain. Kuulen sen, mutta missä se on? No, se jää ikuiseksi mysteeriksi, että me ei... Näin, ja täällä teleportaatio käynnistyy. Apua! Mistäs nyt ne kaikki tyypit oikein ilmaantuu? Yksi on jäätynytkin tänne keskelle tuota taistelukenttää. Eli sirpaleiksi. Oi Jeesus! Perkele! Se on kaikkein pahinta, kun jää kiinni jaloistaan johonkin ansaan. Siinä kuolema oli aika lähellä, mutta selvisimme siitä. Ja ei muuta kuin ojasta allikkoon. Täällä on hirveä määrä jengiä nyt joka suunnassa. Huhhuh. No niin, mutta täällä on punainen avain ja sillä me päästään jatkamaan. Se ei vai luokkaan. Mulla on kaksipiippuinen haulikkokin, miksi mä käytä sitä? Jos mä vaan löytäisin sen täältä mun taskusta.
on niin syvät taas. Jes, toi ajan kääntäjä tulee nyt erittäin hyvään hetkeen. Voi käydä siistimässä nämä kaikki otukset. Ja silti kuolema tulee kyllä nopeasti tässä ympäristössä. Möhkäleitä löytyi punaisen oven takaa ja vähän kaikkea muuta ikävä. Löytyi myös exitti näköjään, että sinne kun pääsisi, niin se olisi vieressä. Kos siinä oli kaikki möhkäleet. Yksi vielä. Tässä jokaista exitia vartioi aina tommonen ihan vaarallisempi vihollinen näyttäisi vähän kuulua. Mutta se oli siinä. Vivisection. Ei päästy satoihin prosentteihin nyt tällä kertaa ja secrettejä löytyy vain neljäsosa, mutta ei voi mitään. Inferno of Blood! No niin, nyt on niinku veri inferno. Erittäin helvetillistä. Erittäin kova. Täällä on joku meidän kaveri delannut. Mitähän sille meidän kaverille tapahtui, joka me vapautettiin? Se ilmeisesti jäi eläkkeelle. Tää ei näy missään. On täällä saanut yhden tommosen demonin hengeltä kuitenkin. Ota nyt, kun mä yritän valittaa asetta. Älä nyt tuu häiritsemään. Ei ollut yhtään kohtelias. Tuli häiritsemään, vaikka näki, että mulla on juttu kesken. Ja jälleen kerran tässä on tämmönen iso areena-alue ulkoilmassa. Tällä kertaa tässä ei ole ruskeeta tekstuuria niin paljon. Lattia on edelleen ruskea. Mut nyt meillä on vaan punainen tekstuuri tässä. Eli vaikka tähän on nähty vaivaa tämän tekemiseen, niin jotenkin mä olisin ehkä toivonut ehkä kumminkin vielä jotain vähän monipuolisempaa kenttädesignia kuin tämmösiä loputtomia kanjonikenttiä, vaan mä tiedän, ehkä tää vielä osaa yllättää meidät jollain täysin ennennäkemättömällä kenttäsuunnittelulla. Taisi joku hyvä ase mielellään. Ei, killed himself. Brää. Ei ollut hyvä ase. Haistan veren. Terveisin Basilis. No, täällä varmaan veri haisee, jos täällä on kokonainen veriputouksellinen verta. Veriputous. Kirjaimellinen veri löyly. Hetkonen, tässä on niinku kolme tommosta symbolia. Mikäs juttu tää oikein? Mun pitää varmaan löytää tollaset jostain muualta ja painaa niitä, niin sit nää aukeaa. Siltä lensi pääkallo irti.
sekin on just totta, että veri on vettä sakea, mutta... Panen, tuossa meni sininen pääkallo tänne ylös. Mä taisi kerrottu ottaa sen, mutta se meni meiltä pakoon. Ja nyt me ollaan joudutaan taas tänne kansaan. Ja nyt meillä on taas mankubuskannan. Yritetään olla flamberatmaa itseämme sillä tällä kertaa. Miksi tässä joku näkymätön otus? Meiltä se on tuolla. No niin, eiköhän me kuitenkin sytytetty itse, me tulee sinne. Vaarallinen laite. Niin, toi saatiin liekkeihin, sillä kuitenkin hyvä. Näkymätoutus on edelleen elossa. Ja se on nopea, se on pirullisen nopea. No, se taisi vihdoinkin hälytä kuolla, mutta on ollut sen kaveri vielä. Taisi olevan toinen samanlainen. Nyt. Vihdoin ja viimein. Näin täällä vielä joku paarustaa. Ääni kuuluu. Mutta mihinkä suuntaan meidän piti nyt jatkaa tässä? Tää on mistä me lähdettiin, eikö totta? Täällä ei oo mitään. Tuli tuolla. Täältä avautui uusi. Ja tuolla oli toi sininen kallo, mikä piti jotenkin käydä hakemassa. Risti väärinpäin. Hyvä. Kuuluu asiaan. Erittäin saatanallista, erittäin helvetullista. Tässä on kaikki nämä, kaikki klassiset designielementit kyllä löytyy. Aivan kuin olisimme 90-luvulla uudemman kerran. Brutalized. Se oli brutaalia meininkiä. My kid just ran into the room saying there's a zombie apocalypse. No, toivottavasti ei toki maailmassa. Meidän zombi-lähetyksemme on vasta sitten joskus tulevaisuudessa. Mä sain hyvän vinkin jostain toisesta zombi-roguelikeista myös. Pitää kokeilla sitä myös seuraavassa lähetyksessä. Tai siis seuraavassa zombi-lähetyksessä. No, sama helvetillinen paroni nyt nöyryyttää mua jo toistamisen.
Tämä on kyllä nyt todellinen helvetti haaste. Hashtag. Taas toi liekin heitin. Me ammutaan tolle hirveen matkan päästä. Ja se toimii paremmin. Ja vähän plasmaa päälle, jos on tarvis. On tässä kiitettävän tehokas kyllä. SpongeBob and Minion did the thing and are drink. Aha. Ai. Helvetin ritari tuli sit sieltä. Vainolainen nyt oikein vaanii meitä. Ei, Arkvile, mistä sinä tulit? Ja miksi sinä tulit ennen kaikkea? Tässä huoneessa ja tuolta pitäisi saada toi keltainen avain edelleen. Tässä nappia tässä nyt pitää oikein painaa, että sen saa. Nopeusartefakti, eli siitä saa lisää nopeutta. Nyt tää on tosi nopea, mutta entäs sitten? Hetkonen, tonne vai pääsee nyt. Mut siis niin, tää ei... Ai niin joo, tosiaan tää aukeaa, kun mä painan tota nappia. Nyt jos mä nopeasti juoksen nopeudella tänne näin, niin jes mä saan sen, ja sit sieltä tulee Arkvaili. Tiedä, tapahtuuko tässä sellainen juttu, että tämän kentän edetessä ikään kuin tämä murenee tämä ympäristö tällaiseksi helvetti niin kuin kivikasaksi. Jos se pitää paikkansa, niin se on aika ovela itse asiassa. Se on yllättävän hyvä niin kuin pelisuunnitteluelementti kyllä, tai kenttäsuunnittelun detalji tässä näin. Tää tuntuu silleen eläväiseltä tää ympäristö, että joka suunnasta tulee koko ajan tyyppejä niin kun, että tää ei oo silleen lineaarinen, vaikka onkin tietyllä tavalla. Se on myös ihan hyvää kenttäsuunnittelua. Mut visuaalisesti olisi ehkä kaivannut vielä jotain lisää, vähän ytyä tähän suunnitteluun. Ehkä. En tiedä, katsotaan.
Katsotaan, mitä täältä löytyy vielä. Eli me saatiin keltainen pääkallo. Voidaanko me sitä käyttää mahdollisesti? Tuollahan on tommoinen. Pako demonin suuhun juostu. No, mistä tässä me nyt päästiin taas ulos täällä? Helvetin saatana saapuu Moskovaan. Helvetti haaste. 666. No niin. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Pajari Räsänen on hyvä tyyppi. Sitä kannattaa seurata Twitterissä. Mutta miten mä pääsen ulos täällä? Täällä. No niin, ja nyt tuolla odottaa hirveä härdelli. Mistäs mä löydän? Löydän nyt sitten mun ratkaisun siihen. Olisiko raketin heitti mitään? Ei olis, vitsit nyt me joudutaan väijytykseen. Twisti tulee. Ei, ja kakodemonin suut mun saman tien. Mikä on oikea ratkaisu? Olisiko tää parempi? Mistä niitä rupeaa tulemaan? Niin väijyttää joka suunnasta. Tuon Revenantin jalat käveli tuolla irtonaisena muusta ruumiista. Uhu. Olipas se sotkuista. Päästäänkö me nyt tonne keltaiselle overille? Tuolla taas joku haluaa. Read my book, free on Finland. Paljon kirjailijoita, jotka haluaa, että niiden kaunokirjat luetaan. Plasmakivääri ei toimi tässä moodissa, vaan nämä Hitchcan aseet. Bullet time. Ampuu tuohon silmään niitä, niin se on erityisen ikävää niille, koska niillä on vain yksi silmä. Joka vanhoja muistaa sitä tikulla silmää. YM. Ja täällä oli sininen kallo.
Okei, ja sinistä kalloa piti käyttää täällä, jos muistaakseni. Wow! Oliko se tää? Muistaanko nyt ihan väärin? Tuollahan se näkyisi olevan kartassa. Tuolla on joku näitä vanhoja FEMA-salaliittoteorioita. Niitäkin vielä jaksetaan viljellä. Yksi äärioikeiston salaliittoteoria tuolla USA:ssa on se, että FEMA, eli Federal Emergency Management Agency, eli tämmönen niinku hätätila organisaatio, niin se valmistelee jotain maailmanloppua, jossa USA:n väestö sitten jotenkin siirretään leireille tai jotain tällaista. Myös Deus Ex, klassinen tietokonepeli, niin viittaa tähän. Siinä FEMAn pääjohtaja on pahis. Ja salaliitossa kansaa vastaan. Ei, hetkonen! Oi, oli mun kaveri. Mä ammuin sitä plasmalla vähän päin naamaa. Pyssysyllä silmää hirviötä, joka vanhoja muistelee. Kyllä se näin on. Mitenkäs mä pääsin ton mun kaverin luokse pyytämään anteeksi sille, että mä ammuin sitä plasmakiväärillä päin läsiä. Se on honest mistake. Voi sattua kenelle tahansa. Ja mulla on sininen ja keltainen avain. Ja jostain mulle on tullut nyt tommonen tietokonekarttakin, että mä näen, että täällä on joku meistä, missä mä en oo käynyt. Se olikin salainen meistä. Lähtisin rakastavasti kohti isänpäivää, sanovat sitä helvetti rakkaudeksi. Helvetti, anna minun rakastaa. Ai ai. Niin hetkonen, tää oli se symboli, mitä mä painoin, niin onkohan nyt jostain sit laskeutunut toisaalla toi samanlainen laatta? Eikö tässä ollut semmonen juttu, että siellä yhdessä laattapisteessä oli semmonen noiden kaikkien naamat ja niin kuin sillä viisi? Pitäisikö mun palata siihen osastolle? Oliko se edes tässä kentässä? Eikö se ollut? Eli tässä pitää kumminkin muistella vanhoja vähän sen verran, että muistetaan, että missä oli semmonen osasto? Näkymättömät helvetin ritarit on kyllä ikäviä. Ja niitä on toinenkin tossa. Ja kolmaskin pirvi. Elikäs, missäs meillä oli se ihme mesta? Ei se välttämättä täälläkin ollut. Täällä oli salainen paikka. Enkä ihmeellinen, mutta sieltä sai vähän lisää panoksia. Täälläkin tämän seinän takana on, kuin onkin salaisuus. Miksi en mä oo sitä löytänyt aikaisemmin? Sekavaksi menee jo tää kenttä isoksi. Tuolla on muuten tommonen krusifiksikin, näyttää olevan tommonen alttarimeininki. Mut hetkonen nyt. Mitenkäs?
Mutta se nyt piti edetä. Tuolla olisi jotain, missä mä en ole käynyt vielä. No mikä ihme? Miten mä tulin alun perin tähän? Oho, täällähän on hirveät karnevaalit käynnissä. No nyt. Nyt on. Taas sitten kaikki hyvät paukut on loppu ja onneksi on tää aikasysteemi aina käynnissä sitten. Täällä vielä joku, joka halusi haastaa viitaa. I like it! The sugar sweet kiss! Tomaattisade, indeed. Tomaattimurskaa paljon tulee tässä näin. Tuollakin on muuten salaisuus tuolla seinän takana. Pelkkiä kybäriä. Okei, mitä sitten? Mikä, oliko se täällä jossain ne, missä oli ne laatat, mitkä piti saada alas? Joo, tässähän ne on, mutta ei nää oo alhaalla. Mä ajattelin, että nää olis laskeutuneet. Onko nää muuttuneet? Oliko tässä nää laatat alun perin? Siis onko näistä osa mennyt alas ja osa ei, vai mitähän tässä on tapahtunut? Eli pitäis mun löytää lisää jostain tollasia systeemeitä kumminkin vielä. Onpas monimutkainen kenttä nyt. Tuolla on sininen ovi, jonka takana mä en oo käynyt, eli mennäänpä sinne. Katsomaan, mitä sieltä löytyy. Exitti löytyy sieltä. Okei, eli tässä oli siis joku sikretti nyt ilmeisesti ollut sitten, mikä me missattiin jotenkin. No, ehkä mä en nyt jaksa sitä ruveta selvittämään. Se jääköön jollekin muulle kompletionistille. Taikka muulle niistille. Nyt tuntuu, että mä voisin käydä tauolla tässä välissä. Palaa ihan tuota. Saadaan jatkettua tämä kenttä tai episode loppu.
No niin, olemme palanneet. Survin ääreen me olemme Veri-Infernosta juuri selvinneet. Ja mikä sitten on seuraava vuorossa? Aronin banketti, eli mikä tämmönen ruokatarjoilu tai tämmönen. Eli paroni tarjoaa safkat nyt sitten. Kuten niinku tähän tyyliin ilmeisestikin. Kallot on siinä hyvin pidossa. Ja taas jatkuu tää sama tyyli ulkoilmakenttiä, joissa on tällaisia niinku epätasaisuuksia. Ikään kuin tämmösiä areenoita vähän niinku, joissa harrastetaan tätä meininkiä. Nää on kyllä hyvin samantyyppisiä nää kentät tässä näin, täytyy sanoa. Tuolla joku mainostaa kirjansa, meiltä ilmestyy ihan vasta tärkeä Vihan helvetin pitkät jäljet. Eli kyseessä siis helvettihaaste, jossa kirjojen nimiin lisätään helvetti johonkin strategiseen kohtaan. Se ei liity millään tavalla tähän meidän omaan helvettihaasteeseemme, mutta onpahan nyt kuitenkin hauska yhteen sattuma. Mä oon plasmakivääriäs väärässä paikassa vittäviäkin. Muista aina ladata plasmakivääri ennen kuin juokset jonkun zombikommandon tulitukseen. Muuten käy huono. Jäi kävelemään tuohon omaan tahtiin. Ai niin, ja meidän muuten se kaveri jäi taas sinne edelliseen kenttään. Me ei saatu ikinä pelastettua sitä. Me ammuttiin sitä kaveria naamaan plasmakiväärillä ja sitten ei edes pyydetty anteeksi. Se oli kyllä vähän niin kuin tökerösti toimittu, täytyy sanoa. Spiral staircase. Kierre portaa ylös. Siellä on piirros. Siinä on Doom-äijä lisätty tohon Hei! Pirun kakodemoni, mä katoin piirrosta. Onks se nyt reilua syödä mut sinne aikaan? Ärsyttävää. Doom-äijä on ilmeisesti tulossa tähän Smash Brosiin mukaan, joka on sellainen Nintendon peli, jossa kaikki eri Nintendo-hahmot tappelee keskenään. Ja koska Doom on julkaistu nyt myös Nintendo tälle Switchille, niin ilmeisesti sitten on ainakin toivomus, että myöskin Doom-äijä pääsee mukaan tähän kekkereihin. Siihen liittyy tuo piirros.
Eikö mennä kävellä nää uudelleen, nää portaat? Näköjään. Tää Baronin bankettihan tämä oli nimeltään. Tää Baroni pitäisi saada hoidettua pois päivänjärjestä. No niin, ja nyt kun mä menen tähän, niin tänne rupee tulee hirveä määrä noita kakodemoneja. Pystyisinköhän mä karkaamaan niiltä jotenkin? Jos mä juoksen nää kierreportaat alas ja... Tää ei ollut nyt kauhean hyvä paikka paeta niitä. Tää on umpikuja. Ja tää on vielä täynnä omia demoneja. Ei, ei hyvä. Kako demonin suuhun jouduttiin. Tallennan tähän. Mä kokeilen saada täältä noi kakodemonit jotenkin pois. Ei vitsi, ne tulikin väärästä sinne. Ei vitsi, kun ne pääsee lähietäisyydelle, ne purasee todella kovaa. Se on se, mihin se kuolema hoitaa. Kunnolla tomaattimurskoa. Tomaattipyreetä tarjoillaan täällä Baronin kesteissä. Jokohan ne loppu siitä? Se voi olla myös kakova demoni, jos se syö ton avaruusjääkärin ja siitä jää jotain sille hampaan koloon tai vetää henkeensä jonkun plasmakiväärin, niin siinä voi ruveta kakomaan siitä. Ehkä mahdollisesti. Jaa, nyt pitäisi sitten yrittää pohtia, että päästäisiköhän me tonne suoraan juoksemaan. Käydään siitä. Päästäänhän me. Mikä siinä on? Joku lentävä räkä. Vihreä lentävä räkä. Tässä olisi nyt valinnanvaraa. Mistä kallonapista painetaan? Siellä ei ollut mitään kivaa meillä. Mitäs täällä? Siellä olisi ollut. Itse asiassa ollut. Tässä katsotaan vielä tää. Löytyykö sieltä mälsä ylläri? Sieltä löytyi mälsä ylläri. Tää on jatkuvia tällaisia isoja areenakenttiä nää jutut niinku. Ja joo, onhan se ihan viihdyttävää taistella näissä, mutta ehkä vähän vaihtelua kaipaisi, että jos pelkkii näitä areenoita. Siis tulee hirveen määrä kakodemoneita aina kakomaan meidät ulos vaan. Lihamylly jälleen kerran. Ainakin alas pääsee, onkohan siitä tai iloa. Hypätäkö tänne laavan keskellä? Selviäänköhän mä enää hengissä pois täältä laavan keskellä. Olisiko tuolla jotain kivaa? Teleportaali. Ja keltainen avain, ei huono. Ei yhtään huono juttu.
Se ei voi olla totta. Hirveen ryysis tuli taas. Sininen OB, siihen meillä ei ole avainta. Mistäs toi löytyy sitten toi keltainen mesta? Tuolla on muuten sininenkin ovi, kyllä siihenkin avain. Me voidaan mennä availemaan sitten vaikka toi ovi tosta. Okei, nyt on taas hiljaista. Heti kun mä otan ton sinisen artefaktin, niin all hell will break loose todennäköisesti. Ehkä myös mä oonkin ovella ja en oota sitä, mutta mitäs sitten tapahtuu? Koska mulla on täydet terveydet, niin mä ees tarvi sitä. Okei, täältä tulee jotain ikävää kuitenkin. Jep. Secretinkin siitä sai, mutta en kyllä edes tajunnut, että minkä. Mikä täällä se secret oli? Tämä vain. Joo. Exit olisi täällä. Jäiks meiltä nyt taas paljon näkemättä täältä? Niin tuo oli toi keltainen ovi. Meillä olisi keltainen avainkallo. Käydään nyt katsomassa, mitä sieltä oven takaa löytyy, ennen kuin lähdetään seuraavaan osoitteeseen. Tietää. Mitä herkkupaloja siellä meitä odottaa. Meiltä puuttuu edelleen nimittäin esimerkiksi DFG. Eli tuolla olisi tommonen keltainen ovi, mitäs me päästään sinne. Meidän pitää kiertää nää kierreportaat ylös, joten... En tonne olisi tarkoitus päästä. Mistä sinne niinku pääsis? Miten olisiko toi ollut tarkoitus saada alas sinne? Jostain napista kenties, no... En tiedä, sitä nappia ei nyt löytynyt tähän hätään, mutta... Ja hetkonen, tälleen näin, jos menee näitä pitkin näitä... catwalkkeja ikään kuin... Olisiko se ollut ratkaisu? Hetkonen... Ei, tosta ei voi enää mennä eteenpäin. No ihan sama, tää jäbä osaa hyppiä, niin se nyt... Sovitaan, että se nyt hyppäisi tonne. Paitsi että nyt se ei sit osaakaan enää hyppiä. Mitenkäs se meni? Ei voi noiden päällä kävellä, mutta... Minkäs päällä? Äsken me oltiin jo siellä. Me ruvettiin
leikkimään liikaa. No! Helvetti vieköön. Helvetti. Helvetti haaste. Helvetti vieköön. Tosta alas. Noniin. Sovitaan, että mä pääsin jotenkin tosta ovesta läpi. En tiedä, miten siitä olisi pitänyt päästä. Tai seinästä. Niin, BFG. Miten mä arvasin? Edelleen mä en oo pelannut tätä, mutta siis BFG meiltä puuttuu ja nyt meillä se on. Just. My will is strong and my gun it. No, nyt se jäi sanomatta. My cause is just. My will is strong and my gun is very, very large. Näinhän se menee. Eli nyt on kaikki varusteet. Nyt mennään sitten katsomaan. Joo, eli tää oli mappi 07. Eli seuraava on viimeinen kenttä. Ja siellä meitä piti odottaa kyberdemoni. Saa nähdä. Mitä kyberdemonille kuuluu? Kaksi tuntia ollaan jo pelattu tätä peliaikaa. Lähetystä vähän enemmän. Tomb of Malevolence. Pahan tahtoisuuden hauta. Tai jotain sellaista. Ja siis tässä, nämä kaikki nämä lopun kentät on vaan punaista tekstuuria, silleen niin kuin, että come on. Nämä on hienoja nämä miljööt, okei, mutta silleen aika yksitoikkoista visuaalisesti. Pelkkää punaista. Impien joukko, murha, ai, mikä määrä imppejä, huhkuu. Nyt on kyllä kunnon impittelyt käynnissä, ja mulla on ihan väärä ase tätä varten. Mulla pitäisi olla joku, joka ampuu paljon nopeammalla sarjatulella, mutta nyt mä en kerkeä vaihtaa sitä. Ai. Hei, siellä se muuten se kyberdemonikin oli, mä näin sen. Ja se näki mut ja se splatteras mut tonne, no okei. Okay. Tää on vähän niinku joku Minotauruksen toi sokkelo. Tää on siis tämmönen labyrintti, missä toi vaeltaa näköjään toi itse pääpahis sitten tuolla joukossa. Okei. Okay. Pitäisikö meidän kokeilla tätä BFG:tä sitten, kun kerran se tuli hankittua? Ihan varta vasten. Niin, impit kaikki kerralla sileeksi. Sitä varten on BFG keksit. Oh my god, mut se kyberdemoni tulee tänne heti perässä. Se kuulee tän räiskinen, niin se on nyt täällä. Se seurailee nyt mua täällä sokkelossa. Okei, tää on nyt vähän intensiivistä, joo. Tuolla se on. Tuolla se odottaa. Sitten aletaan nappuloita, jotka sitten muuttaa tätä. Tää on muuttuva labyrintti. Sellainen pelihän on olemassa. Muuttuva labyrintti. Kyberdemoni Edition. Oh shit.
fuck! Ja sieltä se tuli ja löys mut. Sinänsä poikkeuksellista, että yleensä viimeisinä vastustajana ei tarjoilla näin paljon imppejä, mutta... Terto, se on ensimmäinen. Ai. No niin, pitäisikö mun ottaa jotain vähän raskaampaa aseistusta? Yrittää hoidella toi... Pysinkohan mä sen liekitettyä ton kyberdemonin? Sehän se menee. Tosi vihainen. Toi impi putoaa tuolta katosta. Fuck. Se on myös nopea. Tää on päivitetty sen siitä alkuperäisestä versiosta. Huhu. Mistä suunnasta se tulee? Tuolla se on. Kyllä siistiä suunnittelua, että tää oli alun perin tämmönen labyrintti, mutta sit se todellakin muuttuu tälleen aukeaksi areenaksi. Tää on hyvä. Mä annan siitä pisteitä, mutta se, että kaikki tekstuurit on tota samaa punaista, niin se on silti mälsää. Ai. Kyberdemoni voitti jälleen kerran meidät. Ehkä tää ei oo se paras juttu. Ehkä mut pitäis ampua toi VFG tyhjäksi. Päinsä naamaa, niin sillä voisi olla jotain vaikutusta asiaan. Saatana, osuinkohan mä edes siinä? Missä se on? Koneen tähän tuli nyt portaatti vielä. Joo, eli tää siis tää muuttuu kyllä hyvin erilaiseksi tää. Oh shit! Loppu BFGstä löpö. Sehän delas. No more Mr. Cyber Demon. Very nice. Nyt on noloa kuolla impeille, jos on ensin päivittänyt pääpahiksen, joka on kyberdemon. Episodi todellakaan loppuvastus ei ollut tässä kyberdemoni, vaan hirveä määrä impejä. No, nyt tänne tuli valokki päälle. Joku laittoi valot päälle yhtäkkiä. Mielenkiintoista. Mitäs sitten?
sen teleportin. Se johti meille takas tänne aloittamaan. Onks täälläkin joku muuttunut kenties? Mut ois saanut ton automaattikartan. Pitäisikö se käydä hakemassa? Täältä olis päässyt sinne näköjään. Se mahtaa avata. Mutta onks toi exit? Teleportti pois. Kyllä. Ja se oli Tomb of Malevolence. Pahan tahtoisuuden hauta. Se on nyt haudassa se pahan tahtoinen kyberdemoni. Maailma on jälleen pelastettu ilmeisestikin sitten täältä pahuuden vaikutukselta. Kunnes sitten taas seuraava demoninen invaasio käynnistyy. Trouble was brewing again in your favorite vacation spot, hell. Some cyberdemon, Punk, thought he could turn hell into a personal amusement park and make Earth the ticket booth. Well, that half-robot freak show didn't know who was coming to the fair. There's nothing like a shooting gallery full of hellspawn to get the blood pumping. Now the walls of the demon's labyrinth echo with the sound of his metallic limbs hitting the floor. His death moan gurgles out through the mess you left of his face. The ride is closed. Kyllä tässä on tätä samanlaista proosallista ilottelua kuin näissä muissakin ID Softwaren Doomin lopputeksteissä, eli kyberdemoni aikoi tehdä helvetistä hänen oman henkilökohtaisen huvipuistonsa ja maapallosta. Te oli tarkoitus sitten tehdä lippujen myyntipiste tähän huvipuistoon, mutta nyt tämä attraction on closed, huvittelu loppui tältä kyberdemonilta, joka pistettiin lihoiksi. Mitäs tuolla sitten meille kerrotaan? En ole varma kuinka avata tänään ja huomenna uudelleen katsomassa ja sitten keikka oli eri paikka kuin eilistä, salaattia ja muutama, joita ei tällä kertaa ei voi tehdä jotain ja kännykän ehdottamia sanoja peräkkäin. No minä mietinkin, että eihän tuossa ollut yhtään mitään järkeä, mutta todellakin kännykkä, kun painaa aina sitä keskimmäistä nappia, mitä se ehdottaa, niin sillä voi muodostaa tuollaisia järjettömiä lauseita. Okei, no mutta se oli sitten No Rest for the Living, ja tässä näytetään nyt vielä nämä kaikki meidän vihollisemme. Sillä on kauniit siniset silmät, mutta ne kaikki saavat kuolemansa, ja Impi oli siinä se päävastustaja. Demonit ja Lost Soulit ja Kakodemonit ja Helvetin Ritarit ja Helvetin Baronit ja Arachnofobikot ja elementaalit ja ne oli hassuja, kun niiltä jalat lähti kävelemään eri suuntaan. Arkvail, Spider Mastermindikin me saatiin hoidettua, se oli vain siinä salaisessa kentässä. Kyberdemoni oli jälleen kaiken takana. Ja sille kävi noin kövelästi. Ja sitten me olemme loppuneet siitä minä ja jollekka myös kävi huonosti. Okei, selvä juttu. Ja tämä oli siis tuollakin Project Brutality 3.0. Se löytyy Googlesta, jos osaa etsiä. Siis tämä erikoinen versiointi meillä, mikä tässä tästä Doomista näkyi. Alright. Ja hommahan on sillä tavalla, että Doomaustunti tällä kertaa kiittää ja kuittaa. Kiitos jälleen kaikille katselijoille ja kommentoijille. Ja nähdään sitten seuraavassa lähetyksessä, joka tulee olemaan jotain aivan muuta. Mutta myös tähän Doomaukseen tullaan palaamaan täällä samalla hömppäkanavalla eri hömppäaikaan. Ja seuraavana voisin ehkä arvioida, että vuorossa olisi sitten mestarilliset tasot Doomille. Nimittäin Doom 2 julkaistiin semmoinen
paljon varhaisemmassa vaiheessa, olisiko ollut 94-95, tämmöinen kokoelma satunnaisia kenttiä, joita sitten nimitettiin mestarillisiksi tasoiksi. Ja niissä ei ole mitään yhtenäistä juonta toisin kuin tässä, jossa selvästi oli yksi vihollinen ja yksi tavoite. Mutta niitä voisimme sitten ruveta käymään läpi seuraavalla kerralla. Mutta täältä tähän näihin kuviin ja helvetillisiin tunnelmiin hömppä palaa asiaan tulevaisuudessa. Morjes, morjes.